Onko tämä mikki on ihan kunnossa? Kyllä. Eli save startin aikana saadaan mennä vaihe ykköselle ja jalkautetaan sinne. Joo, varsinainen briefi-aika on päättynyt. 2 minuuttia RJ-briefi-aika. Sitten edetään vaihe kakkoselle. Siitä saattaa tulla vihollista vastaan. Ja kolmonen tukee meidän tien ylitystä. Otetaan vaihe 3. Ja siirrytään MSR-karhun pohjoispuolta tuonne itään päin. Ja sitten vaihe 4 ja vaihe 5, niin me ollaan tukiasemissa, me ei hyökätä tuonne Romeo Vitoselle, mutta siellä saattaa olla viholliset vastassa. Ja kun kolmonen on saanut Romeo 5 haltuun, niin me mennään vaihe 6 ja ruvetaan tukemaan Bravon hyökkäystä tuonne kohdealueelle. Ja jossain vaiheessa me mennään tuosta jänki 6 niin sisään sinne itse rakennuksiin. Mitkä nuo värilliset laatikot tuolla sisällä on? Niitä pitäisi olla rakennuksia varmaan. Tai sitten on jotain vartiotorneja. Tuosta kun katsoo karttakuvaa tuosta kohteesta, niin noiden värien kohdalla on jonkinnäköistä rakennelmaa. Ja punainen edellä ja sininen takana. Siellä on joku Petteri tulos vastaan, että pistetään punainen oikealle eteen ja sitten sininen takavasemmalle. Onko tuli vapaa heti tuolla sitten save startin jälkeen? Periaatteessa. Toi Roma 5, toi VP1 otetaan haltuun silleen, että me ei ammuta kohteelle päin. Tai ei nähdä sinne kohteelle päin. Joo, varsinainen RJ-briefi, joka on päätty. Pistetään tehtävä päälle. Takaa hasko. Kaikki hajos. Heti kun Bravo 1 jantterit on ladannut peliin, niin ajoneuvo on nousi ja yhtään ne kuunnellut briefiä. Pitääks mä tehdä, mikä mä ees oo, mitä mä teen? Joo, mä oon ajamas. Kumpa löydäänkö tuonne risteykseen tuonne MSR-karhuun? Joo, voin käymällä. Kakkonen on täällä. Elikkä saa lähteä liikkeelle heti suoraan. Juu. Kyllä. Kymppi, 2 YK. Meillä on komeat merkit olkapäissä. Kyllä, ja riittävän isot. Joo. Kymppi, 1 liikkeellä. Oite kaavailla, että se ei vaan semmosen Radistuutta. Maastoon. Ärillisen kakkonenkin liikkeellä. Apilogon, missä lukee latinaksi. Kolmonenkin liikkeellä. Voin yhteisö, ei voi vaatia. Jos loukana. Kuvitti kaikille. Hyvä slogan. Ota sit se siihen risteykseen, niin melkein jalkautetaan siinä lähellä. Niin tuohon vaihe A3 vaihe 1 risteykseen. Ei kun toi MSR-karhu siitä, jolloin mennään niinku suoraan itään. No, se on sellainen saatana kinttupolku. Toivottavasti mä en oo ajanut ohi siitä jo. Apertum Civitate, non enim ex. Avaus yhteistä, ei voi vaatia. Ykkönen. Kakkonen. Nyt mentiin se kinttupolu ohi. Hyvä, siirrytäkään niihin vaiheisiin. Joo, suoraan itään. Mennäänkö mä autoon tonne mettään? Jos on liian vaikeeta, niin jalkautus on.
Minkä takia Akaitse ei oo kuskina, sehän on apihistoria paras kuski. Kukas sit on? Vähän heikkinen, kun se arko sitä näppää heittää, niin sitten yks peli vaan jo demarit heitti kahdella kaaspoin selittää yli. Ei mohu. Kenellä oli mikki noin kovalla? Noin kotkinalla. Nyt on aukeaa. Hortsi mahtuu kohta sinne tuo lapio. Ei taida sotaa. Mä oon tästä itselläni se. Ei saa minun kannu ja kallis. Kaakkonen vaihe ykkö. Otiks sä? Joo. Hyvä. Täällä on ihan hakemmin eri kamat tuolla rekassa kuin mitä mä katsoin tuolta equipmentista. Ykkönen vaihe yksi. Sininen tähystys. Tähystys Eastiin. Mennään tänne Southiin vähän sen. Ollaan lähes tästä Southeastin päin, eli punainen voisi juosta nyt tuonne Southeastin. Kolme kanssa. Neljä. Lähetään sininen punaisen perä. Niin olikin. Ja sit jos näkyy tie, niin otetaan jo seis, että safe startin aikana ei saanut mennä liian lähelle. Levitetään sinne punaisen vasemmalle puolelle riviin, tähystys east, south east. Tai saa tuonne north eastikin tähystellä, kun tässä ei oikein pysty hyvin tähystellä south east. Mikä kuseli tulee lähtö, niin enkä vaan punaiset eteenpäin. Joo. On yksi. Eihän tolla tee mitään. Ei. Eihän toi mene kessiin toi seitä kakko. Vai kakkonen on meistä tonne south eastiin 80 metriä kukkulan toisella puolella. Saastoutu tän. Eastissä näkyy toi iso talo, VT5 näkyy ihan tossa. Ollaan liian lähellä. Eli toi on toi Romeo 7. Ollaan nyt Oskar. Siinä ei kivi muuttunut mikään painomäärä näköjään, kun mä laitoin pois. Onko teistä jompikumpi niin kuin oikein tosi kova ampua sinnoille? No en, mutta armeijassa oikeasti panssaritorjunnassa oli. Okei, no sitten mennään silleen, että Pekotin ampuu ensin
kivi ampuu heti perään ja korjaa sitten sen niin tähtäyksen Joo. mukaan. Jep. Saahan se varmasti paskottuu se Petteri. Joo. Pitäis olla 150 vissiin perustaistelu tähtää tossa singussa. Joo. Katsotaan miten osuu sit täs varma maailmassa. Joo. Joo, meillä oli kaksi tehtävää. Otaisko me Oskar yksi? Okei. Noin parissa vuotta sitten. Ihan muuta. Joo. No me päästiin ampua ihan apilaksella ja raskaalla simmalla, se oli ihan kivoa. Okei, punainen, menkää tiedustelemaan toi tien risteys. Pysykää täällä mettässä. Saltiistiin päin. Joo, saltiistiin. Täystellään nordiistiin. Toista vielä, siis punaisen vasemmalle puolelle, eikö nortti puolelle, vai mitä sanoo? Punaisen vasemmalle puolelle. Tuette tonne ristelle. Liikutaan sattiin. Ottakaa kontaktia, kertokaa mun se vihollisen tarkka sijainti, niin voi välittää eteen. Punainen on tästä tien vierestä, tällaisen pienen nyppylän takana. Kakkaselle ei ole tarkkaan tietoa mittapäin, täällä palaa jokin ajoneuvo. Kolmosen ajoneuvo, kolmonen käytännössä. Ajoo vähän eteen. Sisällä nyt ei oo mitään. Tästä tähän pysytään mettärajan east-south puolella ja silmät south eastiin. Sinisestä north eastiin rakennuksessa toinen kerros liikettä näkyy. Sininen sinne. North East omia, joo ne omia.
Yritetään saa silmiä siihen risteykseen, me pitäis avata sinne tuli. No niin, sininen ton talon taakse vasemmalta sinne tuli auki. Southeastiin vaan tulta. Joo, Southeastiin. Talon vasemmalle puolelle. Sinne laitat yhden laatikon. Joo, kyllä. Suppressiivista tulta. Käytä säästeliästi yhden kannullisen verran. Sininen tuli seista, täystäkää South Eastin ja Eastin. Pekotin. Oliks joku assisti? Se oli ATM. Mä otin singon siitä. Joo. Nyt ainakin yksi pistetty. Onko kyse riippuvaa? Ei se kyllä alkaa. Kortsi. Jos menee siellä. Laitatko siihen maahan täyden kannu? Sinisellä ei havaintoja ollut vähän aikaa mitään. Tossa. Sinne ne jää tukee punainen, niin valmistautukaa ylittää. Ota toi vajaa kannan mukaan vasta. Tot mennään yli. Kymppi ykkönen. Kortti suojaa tonne East South Eastiin. Ykköselle ei enää kontaktia, ollaan valmiita. Joka itse suojaa tonne tällä vasemmalle puolelle pitkälle. Joo. Aapala pummeri. Mä katon sit ite tonne talon oikealle puolelle. Sininen valmistuu käy. Kemppi. Kakkonen tien tässä ollaan valmiina ylittö. Selvä. Kakkonen, lamautatte oletettu suunta South Eastiin sinne pöpeilikkaan. No viholliselle vauhtio. Ykkönen kymppi. Ykkönen. Savuta ja ylitä tie samalla kun kakkonen lamautta. Ykkönen. Punainen, savut tielle ja sitten yli. Ja sininen heti perään kun punainen on yli. Sininen. Kuulostaa omalta rekalta. Siinä valmistakaa ylittää. Jees, mennään yli punaisen perässä. Sininen mars. Ykkönen ilmoituksia, kun olette yli. Ykkönen yli ollaan. Sininen ylittää. Selvä, ykkönen tukee, kakkonen ylittää. Sininen suojaa Eastiin. Sininen suojaus East, South Eastiin tästä talon läheltä. Vihollisilta löytyy sit ruumiilta savuja. Mahdolliset
Ykkönen kyllä. Ykkönen. Ilmoituksi. Punainen on nyt tässä mettässä, mennään 100 metriä. Ääni havainto pohjoinen itsiolla. Leikon, Romeo 7, voidaan edetä sauttiin, tukea kakkosta jos tarvii. Menkää. Varokaa, että sieltä voi tulla kohteelta jo pian sitten tulta teidän suuntaan. Sininen, liikutaan sauttiin. Lähetään koko ryhmä sauttiin. Sinisen PJ kyselee, onko se niitä sinisen tyyppejä siellä punaisen lähellä tai jossain? Kymppi. Ai mitä tyyppejä? Se tuli tuossa tuen sautin suunnasta tien myönteisesti. Ei mitään. Okei, no se... Me joo, seuratkaa peräpäs vaan. Sautti. Mitä tyyppejä on? Ei, kun hävitin mun partio äsken, mutta se on nyt perässä. Tullaan sauttiin. Sininen tähysty South East, liikutaan hitaasti tonne South Westiin. Ykkönen. Kakko. Me lähdetään nyt South Eastiin ja varokaa, ettei te ammu sun kakkosta. Onks kakkonen South Eastissä vai? Otteks kakkonen siinä? Kakkonen on tuon North Westissä. Otteks kakkonen siinä kustan toisen puolelle? Kyllä. Voi sininen lähtee edellä, niin South Eastiin vai? Sininen liikkuu. Mennään sinne South Eastiin. Mennään ryhmä edellä. Yksittäisiä laukauksia kaukana South South Eastissä. Otetaan Eastiin irti. Joo, tässä on kyllä hyvä vastaus, mutta tuossa on tota sinisessä Eastissä tämmönen kukkula, niin sen taakse pääsee piiloon. Joo, maihin vaan. Kakkonen, siirtykää niin syvälle pohjoiseen metsään, että teitä ei voida vaikuttaa sitä eteenpäin. Älkää jako taisteluun nyt sinne. Pusketaan nyt eteenpäin. Sinne liikuta. East South East. Ykkönen kymppi. Ykkönen. Ilmoituksia. Ykkönen siirtyy takaisin Eastiin. Ollaan ylitetty kotiin. Tonne MSR Karhu tänne pohjoispuolelle. Sininen tähän seis. Koko ryhmä tänne tien pohjoispuolelle. Mennään sininen yli tonne norttiin puolelle tietä. Mennään tästä näin enemmän norttiin istiin. Ylitetään tietä. Niin mennään tuossa toisen puolella. Joo, sininen menee tuossa meneellä. No eihän tässä riitä kuntojuosta. Pidetään pian paussit saamun. Joo, selvä. Hortsi. Hortsi, tuu North Eastin tie yli. Kerran kattoo missä Hortsi on. Sininen käy kattoo missä toi Hortsi on. Saiko sahturi? Joo, sain. Hortsi. Täysitä sitä Eastin suuntaan, mä katson enemmän Southeastin. Hortsi. Tuolla näkyy kakkonen vaihe kolmosella. Hyvä kakkonen, painan vaihe neloselle ja vältää etelän kontra. Vähän paikkaa oli. Kakkonen jo. Onks Hortsille? Hyvä. Ok, joo hyvä. Mennään tien yli tästä saman tien North Eastin. Tai joku merkillekään ei anneta radioita. Niin. Joo. No ne alkaa olla ready, että voidaan jatkaa heti kun valmis. Sininen kerää vielä vasta meidän. Joo, me löydettiin ja Lämeri oli myös tuo. Siihen kerää happea vielä vähän sen, niin ollaan valmiit liikkuu sen jälkeen. Kunhan ne voi lähteä liikkeelle, eli North East. Joo, hetki. Meiltä löytyy kessit sit. Joo. Hovia liikkuu sit Eastissä, 200-300 metriä. Toistatko vielä South Eastin suunta vai? Suoraan East.
Siinä lähdetään liikkeelle. Seurataan punaista. Ilmoituksia. Iisistä otaa tulta, yrittää selvittää tilanne. Sito pian karttaa heti kun voi. Ykkönen kymppi. Pyritään nyt välttämään tulee avaamista, että ammut, ei ammuta itse tai aloiteta kontaktia, että pitää olla hissykseen tällä alueella. Mutta aina saa vastata tulee. Kymppi kakkonen suoraan Eastiin. Tämä se on karhu muuten. Southeast. Vihollisen BTR Oscar 5, eli meidän selässä. Oscar 5, vihollisen BTR. Se on tässä puolikilsaa vielä. Eli taitaa olla kaukana. Omia Eastissä. Oma ryhmä Eastissä. Se on varmaan Bravo, niin menee tuota rannan kautta. Kakkonen. Ilmoituksia. Sierra 3, sä nähty vihollisen taistelijoita. Selvä lamautus se alue. Ykkönenkin. Ei tullut pitkä. Sahtors vastaus ei tullut pitkä. Ykkönen kuulee tässä näin äärijällä vissiin radio-ongelmia. Pystyttekö tukemaan sitä kakkosta? No kontaktista sinä teidän eteellä. Pystytään. Onko mistä se vihollinen ampuu? Tiedä kolo. Kuitti ykkönen sai. Joo, pysäytään hetki. Sahtorilla varmaan joku ongelma tällä hetkellä. Meillä on ryhmä kontaktissa tällä hetkellä Southissa. Pyritään katsoa, että missä se vihollinen suurin piirtein on. Me pitäisi tukea sitä kakkosen kontaktia, kun on jossain Sierra kolmosessa kontaktissa. Ne on varmaan meidän Southissa. Joo, ottakas hyvä. Käskynä tukee kakkosen kontaktia Sierra kolmosella vihollista, jossa on meidän Southilla vissiin. Sierra kolmosessa on ollut havainto. Jatketaan sinne punaisen perässä. Sininen seis. Punainen on tässä meidän Southissa. Kakkonenkin.
Otetaan sininen tästä tähystys Eastiin kiviltä. Punainen on meidän sautissa ylhäällä. Eli me kierretään tuonne seuraavalle metsälle ja sitten hyökätään noille taloille. Kakkonen kymppi lyhyessä. Eli kierretään vaihe 5. Ja siis ei mennä vaihe 5, vaan hyökätään näille taloille VP1. Mistä suunnasta? Pohjoisesta päin, eli seuraavalle metsälle ja siitä taloille. Kierretään tonne. Niin, niin sininen tukee punainen liikkuu. Hyökätään tonne kompaan liikkuu. Punainen. Ylitetään aukeen. Joo, ylitetään aukeen. Tuetaan toi punaisen ylitys. Poikki punaisen liikkuu. Eli mennään tonne metälle ja sit sen jälkeen mennään tonne Southiin ylös ja otetaan noi rakennukset tuolta Southeastista haltuun. Sininen ylittää. Liikuta. Sininen jääkää tähän punaisen asemiin ja punainen jatkaa iisti. Sininen. Jäädään sininen tähän näin tukemaan. Kakkonenkin. Täystellään Southiin ja Southeastiin. Punainen eka. Punainen lähtee nyt hakemaan noita rakennuksia tuolta haltuun kärjessä. Ryhmä on ryhmä. Okei. Onko se joku kommentoja jo edessä? Siinä on Bravo 1. Sininen ja medikki on täällä vielä asemissa. Ottakaa, kun punainen on saanut tuon seinän kiinni, niin tuutte samalle tavalle. Ykkönenkin. Meillä on visuaalia, kertokaa stradiossa. Ykkönen. Onko se kohde jo hallussa teille se VP1? Partio on saanut ekan rakennuksen haltuun. Kohta kohde hallussa. Selvä, mä käyn ilmoittamaan niille Bravo-ukoille, että mä osin. Sininen liikku. Mennään suoraan Southiin. Otitteko se tuon oikeammaisen vai vasemman rakennuksen haltuun? Eikä tuolla tyhjä. Sininen tästä ensin vasemmalle ja sitten lisää vasemmalle seuraava talo. Punainen tätä tien eteläpuolta, niin tarkistakaa noin talot tuonne Alfa. Kolme vaihe vitoselle asti. Eli punainen tuonne tien eteläpuolelle. Sininen talo. Sininen tuonne Southeastiin ja sit seuraava talo vielä Southeastiin. Otetaanko me toi, putsataanko me toi? Joo, no tarkistatte ainakin joo. Ah, no on tarkistettu. Ei oo tarkistettu. No mennään putsaa, okei. Okay. Sinisen kaksikerroksinen rakennus tyhjä. Valkoinen halli tyhjä.
Mennään sininen tästä southwestiin, tuolla näkyy valkoinen halli, mennään sen luokse. Mä en saa näkeenkään muuhun yhteyttä kuin tein. Suoraan halliin. Tässä joo. Kyllä satana tuli jäsen meidän taas tuonne kohdalle. Mennään näette, näette tällä rakennuksen läpi tästä. A-palo täyden rekaan, että saatte KK ja ryntyammuksin jo. Monta kertaa sininen hallilla, southwestissä. Me ollaan yritetty koukata, mutta ollaan niin hitaasti juoksi. Kyllä mä oon lamauttanut. Älkää no. Kannuin sen verran. Sieltä voi aikaa hakea ammuksia tuosta kunnolla. Joo, ei tarvii vielä. Sininen tähystyy southwestiin tonne. Mettän rajata mettään. Minä katson tuossa se silta alkaa. Joo, se kohdealueella rupeaa näkyy jo tuolla. Sininen kattoo southwesti. Mennään sininen tän hallin vestipuolelle sieltä sitten mikä silmät southwesti. Mikä siellä on tuota käsky tällä hetkellä? Me voidaan yhdellä ryhmällä tässä siirtyä tulitukeen vaikka Sierra Romeo 4:lle. On sinne irtautunut joku. Hiljaiselta, että... näkyy tästä. Joo. En mä niinku ihan kohtele itsessään näin. Just näkyy se pohjoispuolista kohteesta. No ei kyllä näin. Se. Tossa olisi melkein toi kivi, että tohon voisi saada yhden partioasennon tohon. Siitä saisi hyvän suojankin. Metsä taas vähän peitteinen, ei toivottavasti joulu. Mitä ammuksia? Onko siellä granaattikivääri? Hortsilla on yks vajaa kannu, sen vois vaihtaa täyteen. No mä voin antaa sulle se. No. Ei siis en mä nyt tän tarvi, mutta mä oon... Mulla on ihan täyden panokset itsellä. Meillä olisi nyt ammusrekka tossa tyhjennettävän, niin voitais se tyhjentää sitten, että tohon vois laittaa jonkun partio tohon kiviaan ja ampuu tosta putkasta läpi ton kohteelle. Ja reka tää on. Yhden partio vois heittää jonnekin tonne southwestiin tonne Roomaan 4 mäelle, sieltä ryömiä, että sieltä on tuli jo sen tänne ampus kanssa. Me voitais vähän tästä tukea Bravo eteen. Siellä on ammusrekallinen tosiaan tyhjennettävä. Mä kaitsin jo hakemassa ammustäydennystä tosta kautta. Ykkösryhmällä olisi KK täällä näin. Ykkösellä olisi KK käytössä. Sininen teho KK. Me voidaan bummerin KK olla. Tässä on KK vieressä. No, no heitä mäkeen siihen. Okei, onks sä kaitsi tässä mun vieressä? Oo, tässä mä oon. Hyvä. Näetkö noin kaksi puuta tuolla edessä? Vähän peräkkäin. Niin se... Siellä on kohteita näkyvissä. Niin siellä... Niistä puusta varmaan milli tai pari oikeelle, niin siellä on bunkkeri taustalla, sä et ehkä sitä näe. Ammu sinne sarjaan, niin mä ohjaan. Matalemmalla. Sulla ei oo juovia, mä en näe yhtään, mut mä ne reagoi ne heti maihin ainakin. Sinellä vaikuttaa vihollisbunkkeriin southwestissä. Laita vielä matalempi, vielä matalempi. Lipas. No niin, nyt näkyy taas siellä, nyt näkyy siellä. Nyt ne vastaa tulee. Laita vaan takas.
Ilmeisesti yksi hortsi tästä ohjaa tuulta. Niin. Tää näkyy, kiikarella näkyy, niin siellä on bunkkeri. Se yläkerri yläpuolella on vihollista. Onks ahtori elossa? Joo, elossa. Onks se hortsi siinä? Joo. Täydettäkää se KK ja tulkaa tänne pellon toiselle puolelle. Jees, tuli seis. Täydentäkää laatikoita vielä ja liikutaan kohta. Terve bunkkerin oikeassa reunassa liikkuu se kaveri. Eli ilmeisesti nyt vaikuttaa vasemmalle reunalle. Saisiko siitä kuusen läpi ammuttu? En mä tiedä, mitä liikkuu. Siinä on Northwestissä, eli mulla on radio, mä en käyttää, missä ammuitte. Joo, siis vaikuttaa. Mihin te liikutte äsken? Ei, mä oon itse lämäri. Joo, siis mä tarvitsen sitä reikussia. Joo, mä voisimme tietysti ottaa jos. Hortsi, ootko sä tyhjä kannu matkaa? Sahtor siinä. Oo. Ykkönen, sillä on vaunumäen päällä, signat valmis.